Hyvä. Lähde käpille takaisin sinne. Tänne päin, tänne päin. Ja keskelle. Hyvä. Keskelle, Älä kiertää. Keppi pois edestä. Keppi pois koiran edestä. Noin. Hyvä. Tänne keskelle. Keskelle. Ja pysy keskellä. Pysy keskellä. Tuu vielä tänne päin. Joo, Tänne päin. Tätä kutsutaan kokoamiseksi. Tänne päin vielä vähän. Noin siinä pysyy. Nyt voit panna vähän etäisyyttä koiraan. Vaihda vaikka suuntaan vaan. Äläkä ongi. Ei sinne. Tää et mene mihinkään, kun sä oot siinä keskellä. Vai niin mun pitää pysyä tässä vai joo? Joo. Koira kiertää ja pitää ne lampaat Ja vähän tulla. etäisyyttä. Keppi heilahtaa, keppi pois. Keppi heilahtaa, keppi pois. Silloin kun se tulee hampaat kolisten siihen lampaan pyllyyn, niin vähän kopautat kepillä sinne maahan. Ja ennen kuin pyörät, niin vaihdat suuntaan. Eikö koiran suuntaan? Koirasta niin justi. Joo, älä vaan keppi eteen. Se näyttää tältä paljon helpommalta, kun sä oot tuolla. Niin, täällä kestää niin. Mut Sisu tekee tosi hienosti. Oikein hyvä. Huomaatteko, että ei ollut ongelmia näiden lampaiden kanssa? Ei. Koirassa on liikettä ja Kali vähän pani niitä ruokkia.